Tää voi alkaa tämmöisestä. Ei voi. Mä nousis. Mistä tämmöisestä? Ai mitä äsken tapahtui? Niin lästet. Ai. Me ollaan Kristiina ja Mario. Moi. Hei. Okei. Okei, mitäs me kirjoitettiin? Katsotaan vähän mitä me ollaan tekemässä. Joo, ei, tää on tosi hauskaa. Mukavaa, konkreettista, juurtunutta, Vahvaa. iloista Niin. ja Rakkaudellista. yhdessä tekemistä, Jakamista. olemista. Mitäpä muuta tarvitaan? Niin. Me vähän kirjoitettiin, että Joo. mitä ehkä olisi hyvä tässä eka jaksossa meidän kertoa. Me ollaan aika spontaaneja, tai siis todella spontaaneja. Ja näkymättömästä luodaan näkyvää. Ja sen takia, koska me aina aloitetaan kaikki tuntemattomassa, niin ei voi suunnitella, tai emme halua suunnitella tähän meidän Ydinsiskot-kanavalle ja podcasteihin mitään ihan tarkkaa. Meillä on tietysti kultainen lanka, mitä seuraamme. Rakkauden lanka, totuuden, ilon. Ja sen puitteissa sitten niin annetaan tilanteen luoda, mitä se tilanne tuo, eikö niin? Ja sitä koko elämää voi elää tälleen spontaanisti. Me eletään. Niin, nimenomaan. Että se ei ole vain tämä podcast tai Niin. tämä kohtaaminen meidän välillä, vaan Ei. se on sitä, Koko se elämä. on sitä pomppoilevaa Me liikettä. ollaan eletty niin paljon kaikkea mahdollista, niin kuin sinäkin varmasti olet. Ja ollaan tultu siihen tulokseen elämässä, siihen pisteeseen, että nyt eletään ja nautitaan. Ja Ja luodaan. ei tarvi miettiä mitä vaan, että nyt vaan tullaan, istutaan, luodaan ja jaetaan. Jakaminen on nyt jakamisen aika. Ja sen takia meille tulee pääasiassa vierailijoita, ihania ihmisiä, hyvin erilaisia, eri taustoja, eri miehiä, naisia. Ja he saavat sitten kertoa heidän elämänsä näkyvyydestä ja uudesta ja mitä. Ja pohjautuen niihin teemoihin, mitä me ollaan, mitä tästä nyt spontaanisesti syntyy. Esimerkiksi yksi tosi hyvä teema on luottamus. Luottamus on meidän Mitä eka vierailijan Niin, kanssa. Kyllä. Se tulee seuraavaan. Joo, koska mulle tuli äsken, kun sä puhuit tuosta spontaanisuudesta ja miten me luodaan, niin mulle tuli heti, että se luottamus, että siihen tarvitaan sitä luottamusta. Että mä voin elää koko elämän spontaanisuudesta käsin. No se todella vaatii Siitä tuntemattomasta. luottamusta. Niin, se todella vaatii sitä. Kyllä. Että, Ja se on oikeastaan, niin kuin, joskus saattaa olla sellaisia hetkiä, että on vähän silleen, että no, mitäs mä nyt oikein? tai Mikä kun ei se on tiedä. seuraava, Ja kun ei tiedä. Niin. Ja se luottamus siihen ei-tietämiseen, niin sekin on luottamus. Sille, että ahaa, okei, nyt on vähän näin ja näin. Ai kun ihanaa, tämä on sitä mun elämää, että mä en tiedä. Mä oon tuntemattomassa. Kyllä. Ja se on luottamus tuntemattomaan. Joo, ja siitä me luodaan Niin. tätä. Me luodaan itseämme ja sitten sitä elämää, mikä meitä ympäröi. Ja me No niin. halutaan kohdata sinutkin siinä samassa. Eli oikeastaan kun meille tulee vierailijoita, niin me kysytään vierailijalta, että mitä sinä haluaisit tuoda näkyväksi tässä elämän uudistumisessa. Koska kaikilla meidän vierailla on jonkinlainen uuden elämän mahdollisuus omassa elämässä, tai he ovat jo uusiutuneet, tai heillä on jonkinlaisia näkymiä, visioita, miten luoda asioita uudella tavalla. Että se uusi on tosi konkreettista, Joo. vaikka se ei ole vielä näkyvissä, niin sitä hetki hetkeltä voidaan tuoda näkyväksi. Kyllä, ja ehkä osittain jotkut on myöskin jo luoneet jotain, Kyllä. joka tuo sitä vahvuutta ja lisäluottamusta siihen, että hei, tämä toimii. Kyllä. Että tästähän se on kaikki oikeastaan. Niin. Ja meistä on siis ihana ensinnäkin tehdä yhdessä tätä ja elää tätä yhdessä tätä seikkailua maailmassa ja jakaa ihmisten kanssa sitä mahdollisuutta, että yhä enemmän ja enemmän
tulisi näkyville tällainen aika arkinen, uusi arkinen elämä. Ja yhdessä luotaisiin tällaista mahdollisuutta hyvään elämään, helppouteen kaikin keskellä. Ja mulle tulee mieleen tästä hyvinvointi. Että mitä se hyvinvointi sitten lopulta meidän elämässä tarkoittaa. Haluatko Mari kertoa itsestä sen verran, että tuo tähän just sen oman suuren hetken elämässä, jonkun semmoisen taian, minkä sä oot ehkä oivaltanut tai tullut siihen, että hei, tää on se, mitä mä haluan elää elämäni jokaisessa hetkessä. Se on voinut tapahtua vuosia sitten tai... Joo. Mä en oikeastaan, mähän voisin kertoa tästä vaikka kuinka kauan, jos mä haluaisin. Mä haluan aika napakasti sanoa silleen, että tämä alkoi erityisen vahvasti vuonna 2019. Se alkoi jo sieltä. Ai jaa, okei. 2019 mä päätin, että se Marjo, mitä mä oon ollut, niin nyt hän saa mennä. Nyt tulee uusi Marjo. Ja näin mä lähdin, mulla tuli 7 vuoden valtava uudistumisaika, aivan hurja. Ja nyt mä oon tullut, se uudistuminen päättyi tammikuussa. Ja tähän, se mikä on mut ehkä tähän kaikkein vahvimmin tuonut on sellainen kokemus. Mun työ on ollut aina aivan ihanaa, mutta mä oon halunnut siitä vielä ihanampaa. Eli sellaista, että se tapahtuu itsestään. Eli niin, että se on vastavuoroisuutta mun ihmisten kanssa koulutuksissa. Ja kun mä pidin retriittejä, siellä oli puhdas rakkaus, mikä tapahtui. Ja mä ajattelin, että voi ihanaa, kun on tämmöisiä retriittejä kaiken keskellä. Sitten mä olin, että hetkinen, miksi tätä ei voisi elää aina? Ja niinpä mä päätin, että nyt mä luon elämän, jossa sitä voi elää aina. Ja tiedättekö mitä? Tiedätkö mitä? Nyt mä elän sitä. Taidan tietää. Mä todellakin elän sitä. 100%. Ihanaa. Se ei tarkoita sitä, että ei olisi epämukavuutta. Niin totta, joo. Se täytyy heti selkeyttää tässä, että ei tarkoita, että ei olisi haastavia tai vaikeita hetkiä tai aikoja, koska uuden äärellä kun ollaan, niin se on väistämätöntä. Kyllä, koska ei koskaan tiedä, mitä on, niin sitten voi tulee hetkiä, että tarvitaan energiaa. Ja joskus voi tulla silleen, että okei, että mistä mä nyt saan energiaa taas uuteen ja taas luomiseen. Koska se on luonnollinen tila, mutta sitä ei ole opeteltu. Eli mä ainakin olen huomannut itse sen, että mä koko ajan opettelen ja opiskelen elämää, sitä miten aina kun tulee jotain vielä ihanampaa elämää, parempaa, helpompaa, mielekkäämpää, niin että miten mä pystyn elämään sitä, että se ei ole vain hetken motivaatio, hetken inspiraatio, vaan että siitä tulee elämäntapa. Ja siihen tarvitaan energiaa. Ja siihen oikeastaan perustuu aika paljon kaikki, mitä mä teen työssäkin. Että miten, ensinnäkin, että on tieto siitä, mitä voisi olla ja miten se sitten voidaan toteuttaa elämässä. Ja miten sitä voi sitten vielä jatkaa ja ylläpitää ja uusiutua. Ilman, että se on vaikeaa. Niin ja sitten kun tuosta luomisesta paljon puhutaan, että luot elämäsi ja luot todellisuutesi. Ja ehkä just tämän haluaisin tähän tuoda sen, että miten sitä luodaan, kun se vanha tapa tai malli ainakin itsessäni on ollut se hieman puskemisen kautta, että siellä on joku tavoite ja näin, ja se ei koskaan tuntunut omalta. Ja siksi mun oli niin helppo elää se spontaanius ja luoda se muuttaa paikkakunnasta toiseen, maasta toiseen. Mutta just se työ oli semmoinen, että ehkä enemmän niin kuin mukavuusaluetta. Ja nyt mitä mä teen sun kanssa tässä, niin mä avaan uusia, tai mä annan niiden väylien avautua niin, että se spontaanius, mikä musta on luonnollisesti, niin saa näkyä siinäkin. Että mä teen niin kuin rohkeita asioita sen suhteen. Että se ei ole enää niin mukavaa, tai siis on itse asiassa, mutta se ehkä se ajatus siitä ei ole niin mukavaa, koska se vaatii minulta sen, että mä rohkenen tekemään jotain uutta
Ja että se uusi energia vie mut siihen. Se ei ole se vanha ääni siellä, joka menee näin, vaan se on niin kuin tämä koko, niin kuin täällä ollaan luonnossa. Siis se on nyt tässä. Tässä se on. Tässä. Tässä luonnossa on kaikki. Sitten on kuitenkin meidän ihmisten elämässä, niin on kiva käyttää sanoja ja kohtaamisia. Se on ihan Kyllä. Hei, Kristiina, kerro sinä. Sä kysyit multa, että mikä mun elämässä olisi. Ja mä kerroin tuon asian. Mitä sä voisit kertoa? Mitä mä voisin kertoa? No mulla on ehkä just se, että niin kuin mä äsken tuossa puhuin työstä, että se liittyy tähän, että ikään kuin joku palikka siinä työelämässä on ollut semmoinen näkymättömissä ja joka, koska mä en sitä lähtenyt ikään kuin ottamaan käyttöön tai ehkä vähän välttelin sen näkemistäkin, niin se on sitten taas pysäyttänyt ja laittanut ovet kiinni muualla, muilla elämän osa-alueilla. Ja mulle se näkeminen on niin tärkeää, että se tulee sisältäpäin, että mä näen jotain ensin, ennen kuin se ilmestyy mulle tässä näkyvässä maailmassa. Niin mä tulin äidiksi. Nyt poika täyttää kohta 4 vuotta, niin mä oon sen 4 vuoden aikana saanut sitä aikaa itselleni tutkia ja oikeasti katsoa, että mikä tää on, mikä tää mun elämä on, nyt kun meitä on 2. Minä en ole semmoinen niin kuin enää se nomaadi, vaan mä oon asettunut. Niin mitä tästä vielä niin kuin puuttuu tästä mun elämästä, jotta se energia pääsisi virtaamaan kaikkialle, koska tähän asti se on tuntunut siltä, että mä pidättelen jotakin minussa. Se ei ole niin, että joku muu taho tai yhteiskunta tai joku ihminen, että se on minussa se kaikki. Ja tämä podcast tai tämä kanava on just se, joka sitten ikään kuin näyttäytyy, että hei, tässä olen. Ja se on se väylä ja siksi siitä tuleekin semmoinen kanava myöskin itselle. Teille, katsojille, kuuntelijoille, vierailijoille, mutta myöskin itselle ja varmasti sulle ja meille 2, eikö niin? Kyllä. Me ollaan siis Kristiinan kanssa tunnettu kauan. Niin totta. Ja sekin vielä. Joo. Ja mä oon aina hyvin... en lähde suoraan tekemään ystävien kanssa töitä. Miehen kanssa kylläkin on tehnyt aina töitä yhdessä. Mutta mä arvostan meidän yhteistä täysin suoraa yhteyttä, rakkautta. Ja sitten niin puhutaan ydinsisko. Mulla ei ole siskoa. Ja nyt on enemmänkin niin kuin se ei ole sellainen henkilökohtainen sisko, tämä Kristiina mulle, vaan todellinen elämän sisko. Eli koko tämä luonto ja ikuisuus ja ajattomuus ja kaikki, niin Kristiina kuuluu siihen. Me ollaan äärimmäisen suoria keskenämme. Niin nyt on mahdollista tehdä yhteistyötä, koska mä tiedän, että me voidaan puhua ihan mistä vaan. Kaikessa voidaan olla suoria. Ja itse asiassa mulla on tätä suunniteltu vuosi, eikä ollut mitään muuta kuin mukavaa virtaa. No niinpä. Mutta me voidaan myöskin sanoa, että tuo ei käy. Aivan, joo. Eikä meillähän ei ole tämän 15 vuoden aikana, mitä me ollaan tässä ajassa olleet ystäviä, niin ei ollut yhtäkään siis ristiriita tai ei mitään, koska se kohtaaminen oli perustunut aina siihen rehellisyyteen ja siihen avoimuuteen ja siihen, että jos mikään jää epäselväksi, niin se kysytään heti. Se tuodaan näkyviin. Kyllä, se tuodaan näkyviin. Se tuodaan näkyviin. Että ihmissuhteissa, tämähän lähtee tavallaan siitä, että tämä menee kaikkialle. Tämä ei ole vain työ, tämä ei ole vain minun suhde itseeni, maailma, mutta myöskin ihmisiin. Miten kohdataan kukin siinä omassa ilman, että siihen tulee joku tämmöinen päällekkäis. Minä tiedän paremmin, miten hänen kuuluisi. Niin, tai mitään muutakaan. Että se on niin kuin, että mä otan vastaan Kristiinan koko Kristiinan. Ihanasti sanottu. Ei, koko Kristiinan. Tämähän on ihana tunnustus. Tämä on ihanaa. Joo, ja sitten Kristiinan kanssa on sellaista, että ei niin, voi olla ihan mitä vaan.
ei tarvitse koskaan. Kaikki käy. Kaikki käy. Kaikki käy. Silloinkin kun ei käy, niin sekin käy. Ei käy. Se juuri. Tuo oli hyvä pointti. Toi on ihan älyttömän tärkeä pointti. Kaikki ei kävisi, niin käy. Niin, kyllä. Et se rakkaus on, se on sellainen rakkaus, mikä on niin, se vaan on. Joo. Ei sitä oikeastaan, se vaan on. Joo, Se on, kyllä. se on. Ja se on ihanaa, kun sä korostit tätä ei henkilökohtaista siskoa. Mulle se menee vielä, tiedätkö, että kun joskus puhutaan sielun siskoudesta, niin mulla ei siinäkään ole mitään semmoista, että sielun tasoista. Ei, kun se ei. on ajattomuudessa ja Kyllä. tuntemattomuudessa ja vain tässä ja nyt, niin Kyllä. ei siinä ole mitään erillisyyttä eikä oikeastaan mitään, millä mä voisin määritellä tämän, mutta se tuntuu sisaruudelta. Se on ehkä se sisko, Koska mitä on niin. niinku siskouden ytimessä. Kyllä. Ja mitä se ydin on? No Ydin. Mä koen, että ydin on se, että se kulkee minussa, se kutsuu minut tässä ajassa, näissä toiminnoissa, työssä, yhteydessä, kommunikaatioissa olevan minut täysin sen alkuperään. Mä käytän sanaa origin, alkuperä, ja se alkuperä minussa, siellä ei oikeastaan ole mitään. Siinä ei ole mitään, ei ole elämää, ei luomista. Ja sieltä lähde pulppuamaan. Lähde pulppua ensin puhtaana, ei mitään. Ja sitten siihen alkaa tulla kaikki elämän eri värit ja luonnon muodot ja olemukset ja liike ja energia ja hengitys ja kaikki tällainen. Kaikki tämmöinen. Ja sitten sieltä se ytimestä käsin tähän kehon syntyminen, tähän kommunikaation syntyminen, koskettuminen. Ja niin se ydin jotenkin avaa tilan olla koko ajan hereillä. Ja se ei anna lupaa tunteiluun. Se on tärkeää. Tunteiluun. Eli tunteet saa olla. Tunteita saa olla. Mutta se ei anna lupaa tunteilla ja olla uhri tai että joku ulkoapäin tekee jotakin, vaan se on aina täältä syvältä. Se ei ole minun ydin, vaan elämän ydin. Joo. Elää mun kautta ja se on seikkailu tässä maailmassa. Se on ihanaa. Ei se ole aina ollut ihanaa, mutta se on aina ollut niin kuin todellista. Että siinä on sellainen elämän totuus. Että ei aina tarvitse olla ihanaa. Ei. Ja ehkä just, kun me emme tiedä, missä kohtaa, missä vaihe, tai niin kuin mitä katsojalla tapahtuu tällä hetkellä elämässä. Ei niin todellakaan. Se ei tarkoita sitä, että se on, niin kuin sä sanoit alussa, helppoa, mukavaa, ihanaa, kun se vaatii sitä riisuuntumista. Kun meillä on kaikilla omat family-historiat ja kaikki sellaiset ideat, mallit, kaikki sellaiset, mikä ei oikeastaan enää sitten, mistä mä en ainakaan enää pysty kohtaamaan, jos mä oon siinä ytimessä, niin mä en kohtaa niistä, mutta ne saa tulla siihen ikään kuin varjostamaan jotain. Ja sitten niilläkin on merkitystä, koska ne voi tai se tila transformoituu puhtaammaksi. Niin ne näyttää asioita, mitä voi sitten taas, mistä voi oppia ja taas siirtyä seuraavaan, niin taas oppia ja siirtyä seuraavaan. Kyllä. Multa kysytään tai oletetaankin joskus, että vieläkö sulla on jotakin? Silloin kun mulla oli se ego. Muistatteko te Hannu Gandhi? Kyllä mulla vielä on jotain, kun mä oon vielä elämässä. Sitten kun mä en enää elä täällä, niin mulla ei ehkä ole enää mitään. Mutta just toi oletus ja idea siitä, että eläkseen sieltä ytimestä tai tästä ytimestä käsin, niin siinä on joku sellainen, että näin sen kuuluisi olla ja ei saisi olla näin ja näin sen pitäisi olla, niin ei ole mitään sellaista, ei ole tilaa sellaisille ideoille. Mutta se antaa se ydin tieto siitä ikiajasta tai miksi sitä sanoisikaan, niin se antaa semmoisen mahdollisuuden elää ihan mitä vaan. Se elää mitä vaan tarkoittaa sitä, että tässä hetkessä kohtaan tämän hetken ja sitten siinä saa luoda mitä vaan, mutta se ei joku idea, että nyt minä haluaisin luoda mitä vaan, vaan se on niin kuin tämän hetken mitä vaan. Ja sitten esimerkiksi niin kuin just Kristiinan kanssa, niin me tässä ollaan
tänään, otetaan jälkikäteen varmaan kuvakin, että tässä on aikamoiset järjestelyt, että tämä kamera nyt on tässä ulkona. Ja turvassa. Ja turvassa, eli se, että meillä on ihana tilaisuus olla luonnossa yhdessä, puhua rakkaudesta ja ytimestä. Ja... Eikö tänään pitänyt sataa? Joo, piti kai. Et meillä on tällainen tilaisuus, mutta ei tämä ole ihan täysin helppoa. Meillä on hillittömät järjestelmät, että tämä kamera tässä nyt toimii. Eikä tämä ole mikään niin maailman mukavin paikka istua, mutta tässä on hienoa olla. Eli tämä on tosiaan tervetuloa. Ihanaa, niin, ihanaa kun olet meidän kanssa ja me ollaan sun kanssa. Ja toi Kristiina antoi mulle äsken tätä vihkoa, että mitäs me tässä kirjoiteltiin ja suunniteltiin tähän meidän tämän päivän. Mulla tulee takaraivosta tuo hyvinvointilähde. Se on, joo. Mutta hyvinvointi on tosi laaja alue. Niin on. Me ajateltiin hyvinvoinnin, miten me se kirjoitettiin tänne, no ei mulla sitä tässä. Mitä on niin kun hyvinvointi sieltä ytimestä käsin? Eli ei vain semmoinen hyvinvointi, että on jotain ruokavalioita tai liikuntaa tai jotain vai ideaa. Mitään sairauksia? Ei sairauksia. Ei sairauksia, ei oireita. Vaan miten voida hyvin kaiken keskellä. Keskellä, juuri näin. Juuri näin. Nämä on se, niiden tunteiden ydin. Keskellä, niiden ajatusten keskellä, niiden vaikeiden hetkien keskellä. Ihmissuhteissa, perheessä, työpaikassa, kyllä. Maailman hullunmyllyssä, kaikessa. Et mitä on hyvinvointi, missä ei ole ideaa, vaan että se alkaa toteutua, koska tulee ehkä niin semmoista tietoisuutta siitä, että ei halua voida enää huonosti. Ja sitten alkaa oivaltaa, että mikä aiheuttaa huonosti vointia. Ja sitten tulee, että no, miten tämä voisi muuttua. Ja sitten on se tärkeä juttu, aivan, toiminta. Ei. Kyllä, action. Eli että se hyvinvointi ei ole hyvinvoinnin idea, vaan että se on toiminta. Joo, ja tossakin haluaisin vielä korostaa tuo muutos. Että minun ei tarvitse tehdä itsestäni projektia, kehostani tai omasta psyykestäni sellaista projektia, että nyt minä rakennan uuden identiteetin tämän vanhan tilalle. Tai uuden version, mikä on kanssa aika yleistä kieltä, mitä on tullut vastaan. Vaan se todella, siihen tapahtuu antautuminen. Että jos mä en jotain ehkä näe, niin sit se saa tulla mun läpi ja mun aivojen, mun hermoston, mun niin kuin sen elämäntilanteen ja näyttää mulle jotain, mitä mä en pysty mielellä ajattelemaan tai näillä just samoilla aivoilla muistamaan tai hahmottamaan tai pohdiskelun kautta, vaan siihen tulee se antautuminen. Joo. Tämä on mun kokemus. Kyllä me puhutaan vaan omasta kokemuksesta, eli ei luoda tästäkään mitään ideaalista ihannekuvaa. Kyllä. Mä ajattelen myös sen, että antautuminen on ehkä semmoinen, niin kuin, että jos on joku ehkä vähän vaikeampi tilanne, tai ei sen tarvitse mikään hirveän vaikea tilannekaan tai epäselvä. Joku itselle oleva asia, joka tämän haluan selvittää ja selkeyttää, koska mä oon semmoinen, että mä en halua jättää mitään itsessäni epäselväksi itselleni. Niin ensin mä antaudun sille tilanteelle, okei, nyt on näin. Ja nyt saa olla näin. Ja sitten alkaa tapahtua antautumisen jälkeen sulautuminen. Eli sitten tulee jotenkin se ytimen, muistan mun ytimeni, sen ajattoman Marjan. Tai tiedät vai muistat? Tiedät. Muistan ensin. Joo. Ensin muistan. Aivan. Ensin muistan sen. Ja se on tieto, johon mä voin alkaa sulautua. Eli se saattaa unohtua jossain tilanteessa, kun on joku asia. Mutta sitten mä heti muistan sen, jolloin mä voin ruveta sulautumaan siihen tietoon. Tämä on jännä. Sä sanot mun suusta, vaikka me ei ole puhuttu tätä. Ei olla puhuttu. Mutta juuri koska ollaan kohdattu siinä ja eletään sen, niin nyt kun sä sanot sen, niin mä oon ihan... Joo. Mitä? Joo. Eikö se ole ihanaa? Tämän takia me tehdään yhdessä. Niin ja nyt on sen aika. No nyt on aika. Joo. Aivan ihanaa. Niin ja meillä voi kirjoittaa varmaan.
Meillä on oma sähköpostiosoite. Mikä se oli? ydinsiskot@gmail.com. Et jos vaikka haluatte kuulla jotain, tai haluatte, että otetaan jonkun vieran kanssa joku tietty teema, niin voitte ehdottaa esimerkiksi, Joo, kyllä. mitä meillä voi kirjoittaa. Kyllä, että jos on joku asia, mitä haluaisi hahmottaa, joka tuntuu semmoiselta, että haluaisi siihen ehkä jotain tukea, vaikka, siis esimerkiksi tukea. Että koska yksin on joskus vähän vaikeakin käsitellä joitain asioita, vaikka tietää sen asian ja tietää, että on luottamus ja muuta, mutta se on kuitenkin, kun sen jakaa muiden kanssa, niin se kaikkien yhteinen voima alkaa tulla siihen. Eli jos on joku asia, mitä sä haluaisit, sun ei tarvitse sanoa siinä, ei siinä sitä nimeä tarvitse käsitellä, että me voidaan sitä sitten täällä muuten availla ilman, että siinä on edes sun nimeä. Niin tätä meidän kanavaa voi käyttää sellaiseen yhdessä luomiseen, yhdessä voimistumiseen, saada tukea. Että yksin on vähemmän energiaa, kaikkeen muutokseen ja asioiden käsittelyyn tarvitaan energiaa. Ja kun meillä on täällä sitten meillä on meidän vierailijat, sitten meillä on sinä, jotka olet mukana katsomassa ehkä ja jakamassa tätä tilannetta, niin se voima ja energia meidän yhteisolemisessa alkaa tukea niitä sun omia asioita, kun on loppujen lopuksi kaikki sitten kuitenkin meidän kaikkia asioita. Kyllä. Ihanasti sanottu. Kyllä. Ei mulla mitään lisättävää. Et tervetuloa siis lähettää meille ydinsiskot @gmail.com. Niin sinne voit lähettää, jos sulla on jotain ajatuksia, mitä sä haluaisit käsitellä, jos sulla on jotain asioita, mitä sä haluaisit tukea, niin me voidaan täällä sitten vierailijoiden kanssa ottaa niitä asioita esille, koska kaikilla on kuitenkin melko samanlaisia juttuja, vaikka monet ajattelee itsessään, että ei, että mä oon jotenkin yksin ja mä oon jotenkin erilainen ja mä en kuulu joukkoon ja kaikkea tällaista, niin loppujen lopuksi siis se on niin yleistä. Kyllä. Ja siksi meillä on tämä kanava, että me voidaan käsitellä tällaisia asioita, jotta voi päästä helpommin eroon siitä niistä semmoisista omista ehkä jännityksistä ja peloista ja ajatuksista, että on ehkä minulla vain on tällainen ja mä en nyt oikein sitten varmaan kuulu mihinkään joukkoon. Ja sitten se johtuu siitä, että kun me ihmiset ollaan vähän, mitä me ollaan oltu, eristäydytään toisistamme ja arvostellaan toisiamme ja muuta. Niin... Erityisesti naiset. No naiset, kyllä. Kyllä kai noin miehetkin tekee Joo, sitä. miehetkin, mutta se tuntuu itselle ainakin silloin, kun mä elin sitä aikaa ja niissä suhteissa, missä sitä oli sitä energiaa, niin se tuntui niin luonnottomalta. Joo. Et ehkä just tuo että kohottaa ja rakastaa toista naista siskona ja siis läheisenä ihmisenä, niin ei kilpaile, ei vertaile, niin se on ollut itselle tosi suurta. On, koska naiset on aikoinaan pistänyt tosi paljon toisiaan alas niin. Vertailua. Niin. Ja tämä meidän kanava on tarkoitus olla sellainen, että se voi tulla täysin avoimena, ihan mitä vaan saa olla. Ja mehän ei kerrota mitään elämän totuuksia, että me emme ole niitä tätejä, jotka täällä sitten... Ei. Vaan tämä on jakamisen tila. Yhdessä. Kohtaamisen, jakamisen tila. Yhdessä. Me ollaan kaikki yhdessä. Niin, koska ydin. Niin, kaikilla on ydin. Niin. Jokaisella on ydin. Tosiaan niin, vaikka me käsitellään kaikkia, tuodaan näkyväksi kaikkia tämmöisiä asioita, mitkä voi olla yksin vaikeita kohdata, mutta me tuodaan näkyväksi myös ihania asioita. Mutta sitten meille tulee myöskin ihan tieteenkin puolelta uusia ideoita ja ajatuksia. Meillä on myös miehiä, ei vain ydinsiskoja ja ydinmiehiä ja veljiäkin saa tulla. Mutta tämän kanavan nimi Ydinsiskot kuvaa niin kuin meitä, joo. Eli miehetkin ovat totta kai tervetulleita. Kyllä. Tämä ei kerro, että tämä on poissuljettu miehet. Ei. Kaikki saa tulla, virrata läpi. Kyllä. Tämän kanavan läpi. Kyllä. Voi että ihanaa.
mulla itse asiassa niin kun, musta tuntuu, että tässä on kaikki mitä mulla on tänään. Joo. Tässä on jotenkin kaikki. Niin. Ja Sähän voisit tämähän lisätä. vasta alkaa. Niin. Tämähän vasta alkaa nyt. Tää lähtee nyt lentoon. Ja Niin. sä voit tehdä oman lisäyksen. Istutaanko hetki hiljaa? Joo, hyvä idea. Oi, mä otan mukavamman asunnon. Peppu puutuu. Niin. Ja jalat. Täällä on nimittäin tosi ihana Oi, luonnon että. ääni. Voit kuulla ehkä siellä meren liplatusta. Ja tuuli kohisee tuolla meren yläpuolella. Kiitos kun olet, Kristiina. Kiitos kun ollaan. Kiitos Maria. kun sinä olet. Ja nähdään ensi kerralla. Kyllä. Meille tulee vierailija ensi kerralla. Ja ensi kerran teemana meillä on Luottamus, tietenkin. Ja se saattaa olla näiden ensimmäisten jaksojen, muutaman ensimmäisen Joo. jakson, koska se on niin tärkeä. luottamus ja sitten on Se on luottamusta vähän eri Kyllä. ihmisten näkökulmista. Kiitos tosi paljon. Nähdään. Ja laita seurantaa, niin pääset mukaan tälle kanavalle. Tämä kanava seurantaa siis. Moi moi! Moikka!